Joo, eli tässä on lakupiippukalenteri. No, nyt on aatto. Tuossa päätin 4 viimeistä luukkua säästää tälle päivälle plus tuo ekstra luukku tuossa. Tuossa oli 23. oli vielä yksi merisuolattu jäljellä, että 24. oli sitten ekstra iso. Niin. En tiedä, pitäisikö tääkin kalenterin olla myöhempinä vuosina K18, kun en tiedä sitten, voisiko tää vähentää vai lisäisikö tää vaan niksoja. Itse poltan ihan oikeatakin piippua. Elikkä tässä on tää, mitä tää sisältää. Amerikkalaiseen tapaan niin on 24. luukku. Mutta joo. Propsit niille, jotka hommas tän saman kalenteri. Aika tulee ainakin halvemmaksi kuin ostaa yhtä monta lakritsipiippua erikseen kaupasta. Se on tyhmää, kun tietää, mitä joka luukun sisällä on, mutta sitten taas on yllätys, että milloin tulee merisuolattu vastaan. Tämä keltainen on merisuolattu, että joku ei pidä niistä. Mun mielestä sanotaan, että mä pidän kyllä enemmän normaalista, mutta se on sillä hyvää vaihtelua vaan välillä, että tulee vähän erimakuinenkin. Että juu. Jos näitä vielä myöhempinä vuosina myydään, niin suosittelen hommaamaan tämmöisen. Ikävää nyt tässä kohtaa mainostaa, mutta olisi ainakin reilumpaa, että sitten vasta, toisin kuin muut kalenteriarvostelijat, niin, jotka tyhjentää kalenteri heti alkuun, niin odotetaan H-hetkeä ja sitten tyhjennetään.